Free Oota mä money. lähemmän Rio Free enää. money, hey. You fucking fat ass. Juino! En mä... Renkalla! Mä oon vitusen se loitsposkan. Tuuks sä mulla tää mukaan? Mennään mä vähän rummuttelen taas. Eikö sun mutsi mennyt nukkumaan? Joo, ne nukkuu alakerraseen, niin siksi kuule mua, bro. Niinku kaikki kailutus menee ikkunasta ulos naapuriin sitten. Allah Akbar. Okei. No jätä nice teddy bear. Yeah. I said that I like his teddy bear and he was like, yes, he's weirdo. Mä Eellä otan näitä juttuja täällä muutenkin. Mitä ihmettä? Mä oon täällä auton sisällä. Niinku... En penkessä, mutta siellä... Aha. Joka vittu perusväylää, mitä vittua? 50 hyppyristä. Onko kivaa? Oi! Okei, no niin.